niin se olisi perjantai, eikö se olisi yötä. Olisi se on lauantain puolella jo, kun kello yli 12 ja just tässä tullut jo. Joo, perjantai on mennyt ihan hyvin. Viikonloppu alkanut ihan mukavasti. Tuossa oli jonkunlaiset CSGO-pelailut justiin. Ja tässä olisi tämmönen yön iltapala. Katsotaan nyt, rupeanko mä katsoa jotain elokuvaa, leffaa vielä vai mitä mä tässä touhuan. Mutta tässä on tämmönen yön iltapala sitten. Mitähän sen yön iltapalaan kuuluu? Yön iltapalaan kuuluu 500 gramman tämmösen hoviruokasysteemi sisältää runsaasti kuitua. 500 gramman mämmipaketti kuuluu tähän yölliseen iltapalaan. Näin. Otetaan tässä tää mämmi nyt auki. Millä saadaan mämmipurkki pitkästä aikaa mämmiä. Mä en ole pitkään aikaan syönyt mämmiä. Tuossa illassa kävin hakemassa vähän mämmi. Pienen iltapalan kävin hakemassa. Oho. Avataan nyt tää purkki, niin pari kuulee huonosti. Noniin, revitää sitä ennen auki. Saadaan mämmi auki tästä, kun mä en ole pitkään aikaan syönyt mämmiä. Ja vastaa tää mämmipurkki kunnolla auki vaan. No, meillä on saksetkin tässä ja voidaan se leikata tää paremmin auki. Lähti sitä. Noin. Ja hetki kun mä leikkaan tätä auki tätä mämmiä kunnolla noin. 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 Ja tää yksi kohta täältä pitää leikata vielä. Tää on tämmönen lärpäke tässä sivussa, niin menee hetki vielä. Noin. Ei jää semmoset lärpäkkeet tähän sitten luikoilemaan. Saadaan tää mämmi vähän paremmin tosta vielä vähän. No. Noin. No nyt se lähtee koko sivu irti tästä. Noin, se lähtikin pohja pois. Voisiko tää pitää tätä pohjasta irrottaa? Nyt se lähti pois ja jäi tämmönen näkö, tämmönen hieno kuva tähän. Tää oli täältä teipattu tuolta alhaalta. Okei, se olisi pitänyt sitä teipit ottaa pois. Noin. Nyt se on kokonaan pois, tää mämmi. Ja sitten käytetään muumilusikkaa. Lähdetään tästä sitten maistelemaan mämmiä. Pitkästä aikaa ihan ok mämmi. Tää on ihan hyvää tää mämmi pitkästä aikaa. Voin sanoa, että siitä on aikaa, kun mä oon mämmiä syönyt. Tää on ihan loistavan makusta. No. Tää mämmi on hyvää, tämä mämmi. Tää oli tätä... Itse kun mä enää muista, tää hovin... Hoviruoka Oy on tää valmistaja, on tää mämmin valmistaja. Pitsin hyvä. Suosittelen, missä on tommonen pääsiäistipun kuva, niin suosittelen mämmiä. Tää on aika hyvä mämmi. Olisiko pitänyt ostaa niitä enemmän? Pitäisikö tehdä semmonen juttu, että pitäisikö ostaa ja montako mämmiä pystyy kerralla syömään? Ja tuleeko korvista pihalle, jos se vetäisi montako mämmiä tällässä vetäisi naamari, niin tulisiko korvista pihalle? No. Pitäisikö tehdä mämmistä uuden Suomen ennätyksen, että Niilo 22 söi 2018 eniten mämmiä koko Suomessa? Ja Juha Mietokin kalpenee.
selvämmin syönnille. Olisiko siinä mitään ideaa? Heti kun tää mämmi on tässä vedetty naamariin, lusikoitu naamariin, niin sen jälkeen voi sitten rauhassa vedetä tällaisen naamariin. Dalalalalala, ison tällaisen energy drink patterin. Voi vetästä sen jälkeen naamarin ja tyyläyttää se kylmään tossa. Wait a minute, mä laitan tän patterin kylmään, niin tää patteri ei tule lämpiä tossa. Pidetään toi patteri tuolla kylmässä vielä. Pidetään patteri kylmässä. Patteri pysyy kylmässä. Mulla on taas tää paita päällä, mutta ei se mitään. Pidetään patteri, että se pysyy kylmässä, että jaksetaan tässä. Ei pidetä mitään kiirettä, nautiskellaan tää mämmi tästä. Naamaria jutustellaan vähän, että mites teille muille kuuluu. Onko lähtenyt perjantai tai viikonloppu hyvinkään, mutta miten perjantai on mennyt? Miten meni perjantai? Menikö näppärästi toi perjantai? Mites yö menee? Meneekö ihan mahtavasti vai miten se menee? Meikäläisellä lähtee ihan ok, mä en tiedä vielä elokuvasta, että katsonko mä mitään elokuvaa. Mulla olisi tossa pari tube-videoa, siellä on muutamilta tubettajilta on tullut videoita, niin pitäis niitäkin katsoa. Ja tämmöstä, niin siinäkin meni aikaa jonkun verran, kun ne kattoo alta pois. Ja tällaista, niin onko kukaan tehnyt vielä videoa, missä syödään mämmiä? Ei ole varmaan hirveästi tubettajat tehnyt videoa, missä syödään mämmiä. Nytpä hän tekee. Joo. Voin sanoa pitkästä aikaa, kun mä mämmiä maistelun, se ei ollut hyvä se mämmi. Tolka. Tää mämmi on kyllä onnistunut, tää mämmi nytte. On kyllä ihan onnistunut. Joo, ei kaupassa, kun tuossa kävin, niin ei kaupassa hirveästi ollut noita viimeisen päivän tuotteita, kun nehän myy nykyään niitä. Onko se 9-10 vai 8-9 vai 9 jälkeen noita 30% aletuotteet, 60% mä saan, mutta ei siellä aika nihkeesti niitä oli niitä tuotteita alehintaa. Laputettuja tuotteita oli aika nihkeesti. Niitä ei oikeastaan ollut yhtään semmoista hyviä tuotteita. Kyllä. Saan nähdä sitten, että käynkö mä tänään lauantaina. Hakemassa lisää mämmiä. Mä en mitään pashaa syö. Mämmi nyt menettelee, niin. Ja tällaista, niin. Joo. Ei meikä se ollut mitään muuta kuin tämmöstä. Mukavaa viikonloppua vaan teille. Teille kaikille ja näin. Nyt vaan huudetaan naamari sitten tuolla.
Juodaan vielä kylmää vettä päälle, että saadaan suu huhrittua, ettei suu on, ettei naama on mämminen ja ei paistu sitten hirveästi mämminen, ei mene toi energy, ei mene patterin juonti huonoon. Kun se on huono, jos patteri maistuu mämmiseltä, niin se ei ole hyvä. Se on hyvä asia, se pitää se hyvä maku siitä saada. Näin. Ei muuta kuin mahtavat yöt kaikille ja meikäinen tästä lähtee vielä tohon koneelle ja katsoo missä vaiheessa, kuinka tässä jaksaa valvoa, kuinka kauheasti. Niin. Se oli siinä. Mämmi vedettiin naavariin, eikä se mennyt kuin luikaus. Niin. Ei muuta kuin mukavat yöt kaikille ja ei tässä muuta. Näihin kuviin. Menen tuohon tietokoneelle ja vetä sen ison patterin naamariin tuosta. Energiaa naamariin niin jaksaa. Mutta ei tässä sen kummempaa. Tämmönen oli pitkästä aikaa mämmiä naamari, että lähtee näihin kuviin ja tunnelmiin. 5/5.